Aikaisemmassa räpissäni esittelin tavan hahmottaa toiminta menestysmatkana. Vaiheessa yksi luomme suunnan, vaiheessa kaksi priorisoimme tekemistä ja vaiheessa kolme teemme tehtävät. Aloitan kertomalla kolme tavallista strategista virhettä arjen tekemisvaiheessa. Keskeisin virhe on yrittää tehdä liian monta asiaa rinnakkain. Silloin puuttuu fokus ja asiat viivästyy. Toinen strateginen virhe on, että on niin kiire, ettei ehdi uudistua. Tapa toimia pysyy vanhassa ja pelikirjaamme ei synny uusia wow-käytänteitä. Jämädetään vanhaa ja kilpailijaa ja ohi. Kolmas virhe tapahtuu, kun kiireelliset asiat jyrää vähän pidemmän aikavälin strategisesti tärkeiden asioiden yli. Jatketaan siirtää kansituoleja riviin Titanicilla, vaikka pitäisi reivata kurssia. Jotta näihin ansioihin ei tiputa, tarvitaan vaiheen kaksi priorisointia. Jatkan siitä ensi kerralla.